Jaha, eiköhän se ole aika laittaa tää auto takaisin kasaan. Joo, eli jos otan tähän voiceoveriin vähän paremman mikin, niin saa vähän paremmin selvää mun puheesta. Tämä auto on seisonut tässä tallissa joku pari vuotta, ja sitä ennen tämä seisoi toisessa paikassa joku 2-3 vuotta. Alun perin jo tarkoitus tehdä pientä huoltoa, sitten tuli iso huolto, ja nyt se on sitten vaan seisonut. Olen aina ihmetellyt, kun kaverilla on harrasteauto tai jotain, että miksi ne vaan säilyttää sitä, miksi ne ei laita sitä kuntoon, miksi ne aja sillä. No, nyt tiedän. Jotenkin se aika vaan menee. Tässä pitäisi olla Smartin moottori, mutta mä lähetin se Saksaan Smarteista puljulla kunnostettavaksi. Mulla ei oikein itsellä ole tiloa eikä välineet moottoriremppa-hommiin, niin ajattelin, että mä ulkoistan sen homman, niin mä itse keskityisin tähän lopuauton kuntoon laittamiseen sillä väliin. Tuolla on lämpöpelli alla tankki täynnä 5 vuotta vanhaa V-poweria. Mahtaisiko siitä saada jossain huutokaupassa hyvän hinnan nykyään, kun selle ei enää Suomessa ole. Apurunko ja Dedion putki, ne on ihan siistis kunnossa, vähän pintaruostet. Tarkoitus olisi jauhemaalla tuttaa nyt, kun ne on ulkona autosta. Niin sitten ne pysyy hyvänä taas seuraa 20 vuotta. Tuosta Dedion putkesta tarvitsisi toi keskihela irrottaa vielä. Niin sitten se voisi lähettää maalattavaksi. Jännityksen odotan kyllä, että miten käy sit kun kytken akun taas kiinni autoon. Toimiks mittarista, toimiks SAM-yksikkö, mitä kaikki sulakkeet mahtaa paukahtaa. Kun näissä smarteissa vähän toi sähköpuoli on oikukas ja toi akun irtiottaminen ja kiinni laittaminen on näissä aina vähän katastrofaalista. Saa nähdä miten käy. Tarttis toi kangaskatto kans uusia. Tää katto vaan jatkaa kutistumista. Se on ihan jännä kyllä, kun tää auto ei ole nähnyt aurinkoa moneen vuoteen. Mutta toi kattokangas silti vaan kutistuu. Vissi ei ole UV-säteily, mikä se kutistumisen aiheuttaa. Etupäässä ei oikeastaan mitään ihmeellistä. Ilmastoinnin putket roikkuu tuolla, ne olisi hyvä laittaa kiinni ja ilmastointi olisi hyvä saada kyllä toimimaan muutenkin. Se ei ole mun omistajuuden aikana ikinä toiminut. Vaikka toki avoautossa ilmastointi on vähän turha, mutta se nyt on tähän autoon speksattu, niin kyllä se olisi kiva, jos se toimisi. Vähän on tämmöistä pientä pintaruostetta saa etuapurungossa, mutta en mä tiedä jaksaanko mä sillä tehdä mitään. Tää on kuitenkin jo melkein 25-vuotias auto ja kyllä tässä alkaa olemaan ajanpatinaa jonkun verran. Ja ajanpatinasta puheen ollen, niin tässä autossa alkaa olemaan noin kaikki kumitiivisteet ja kaikki noin, niin aika rapeassa kunnossa. Että tämä tankin ympärillä oleva, tai tämän korkin ympärillä oleva kumi on vielä sentään ostettavissa ja vaihdettavissa, mutta esimerkiksi nämä kaikki rattikaton ympärillä olevat lukuisat tiivisteet, niin en mä edes ole kattonut niitä, kun ei niitä kuitenkaan saa mistään ostettua, niin minkäs siellä sitten voi. Nämä takaluukun saranoiden muovikuoret on vähän hassuja. Nämä ei oikeastaan mitenkään tässä autossa kiinni, ne vaan nousee tolleen irti. Mä en tiedä, miten nämä kuuluisi oikeasti olla kiinni, mutta mä luulen, että tämä ei ole millainen nämä kuuluu olla. Mutta joo, tämä on yksi näistä lukuisista pienistä fiksauskohteista, mitä tässä autossa on. Mutta joo, sit kun on Dedion putki maalattu, niin nämä takapäärummut, jarrut, laakerit, kaikki olisi tarkoitus laittaa uusiksi. Jouset, iskarit, kaikki uusiksi. Ja sitä ennen kuin tämä korjaa ainakin tästä takaa ihan paljana, niin toi tarvitsisi katsoa vähän näitä johtosarjoja. Näissä on vähän sitä ongelmaa, ei mikään yleinen ongelma, mutta on kuitenkin, että nämä johtosarjat hinkkautuu näihin korisaumoihin ja sitten ne maadottuu ja sitten smartti palaa. Niin olisi hyvä tehdä jotain ennaltaehkäisevää näihin, nyt kun se on helppo tehdä tässä vaiheessa. Mutta joo, tämmöinen auton kunto tällä hetkellä, lähtökunto. Tarkoitus saada auto ajoa kesälle, että about puoli vuotta olisi aikaa. Ja ajattelin, että jos tekisi vähän videoita tämän auton kuntoonlaitos, niin tulisi sitten dokumentoitua, että mitä kaikkea täällä on tehty. Ja ties vaikka tulisi sittenkin jaettua jotain hyödyllistä tietoa muille, niin sehän olisi kiva. Mut katsellaan, miten tämän kanssa käy.